saatana puu. Kerralla räjähtävä suoritus. Työnnä kallasta kerralla. Hyvä! Just noin kerralla vaan räjähtävä suoritus. Puhelin! Mutta käynyt mukana jos lähtee, käynyt mukana jos lähtee. Hyvin pelattu. Ei mitään hätää vielä. 2,5 minuuttia jäljellä. Ei ole mitään hätää, nyt otat voimat, teet kerralla yhden katkarapun. Siltä ja katkarapun. Ota käsiä täysiin siltaan. Päälle. Tää on kaardi auki ja lopetus. Täällä? Täällä on kaardi. Nyt on pakko tehdä lopetus. Heti Aaltonen. Tiedätkö joku, että onko Aaltonen tulossa? Nyt on pakko tehdä lopetus. Minuutti vielä aikaa, kaikki peliin. Kolmi tsekkaa Heti Aaltonen. Helmi tulee walkoveri. I didn't know anybody, huh?